Ja mitä sanoo seuraava soittaja? No, mulla on periaatteessa ihan toista asiaa, mutta tähän kuolemaan mä haluaisin ihan, voi olla kauhean kliseistä ja vaikka mitä, mutta meille syntyi Kukkamarian 10-vuotis syntymäpäivälahjaksi pikkuveli. Mm-hmm. Ja tämä pikkuveli sitten sen jälkeen syntyi Lempi. Ja Lempi on mun 16 lapsenlapseni. Ja mä oon itse joutunut, mitä äärettömyyden merkki on sen takia äärettömyyden merkki. Syntymää ja kuolemaa, se riippuu kummasta suunnasta katsoo. Ne on niinku sama asia. Ollaanko Narniassa, vaikka täällä alakerrassa. Ollaanko veljeli leijonamielen maailmassa vai täällä, missä Jeesukset pannaan ristille roikkumaan. Että oikeasti niin ylhäällä kuin alhaalla, että homma jatkuu molemmin puolin, mutta kuolemaa ei ole. Se on niin kuin tämä, se on sitten nämä anteeksi antamiset ja katkeruudet ja kaikki, niin ne on sitä kilvottelua ja jalostumista, mutta kuolema ei todellakaan ole, kun mä olen nähnyt jo 16, jotka tulee tuolta. Ja mä tunnen heidät jo, tämmöinen incarnation istuus. Nyt minun on vähän vaikea seurata tätä. No, ei puhuta tästä tän enempää. Mä tarkoitin, että inkarnaatio on ihan oikeasti totta, mutta se kielletään meitä näkemästä sitä. Että jos sitä rupeaa miettimään, niin kyllä se sitten selvii. Mutta mun henkilökohtainen asia on se, että sano, mitä mä teen, kun minä en voi. Oletko sä lukenut viime sunnuntain Helsingin Sanomat? Mitäs siellä oli? No siellä oli sivulla D6, semmoinen tuomiokirkko oli taustalla. Ootko lukenut tämmöistä? No en muista. No mutta sitten tämmöinen, no siinä kuitenkin oli, otsakin oli se, että lääkärin määräyksestä pilvessä. Ja sitten tässä kerrottiin, että tämä polttaa noin 7-8 grammaa kannabista. Tämä oli Suomessa käymässä, tämä naisihminen. Ja nyt muista ihan, kun mulla on sitä artikkelia tässä näin, mutta kuitenkin, että hän on vuodesta 1988 taistellut sen puolesta, että hän saa käyttää kannabista lääkkeeksi. No nyt mä olen semmoinen henkilö, jota on Suomessa, mä oon ilmeisesti Suomen ainoa noitana vainottu henkilö, ja se vaikuttaa muhun hyvin voimakkaasti. Mä en niin jotenkin selviä siitä jutusta. Että mä tiedän, että tieteelliset todistukset tai todisteet kannabiksen lääketieteellisestä ominaisuuksista on olemassa, mutta silti tämä karmea asenteellinen vaino niin kuin seuraa koko ajan. Se menee hirveän hitaasti jostain kumman syystä. Esimerkiksi palestiinalaisten tilanne tällä hetkellä johtuu just samasta syystä, että kun kannabis ei ole huumekasvi, se on hyötykasvi. Ja miten palestiinalaisten tilanne johtuu kannabiksesta? No siitä, että ne on tienneet, että niillä on Jeesuksen yrtti ja sana ja kaikki kirkot ja kaikki. Ja ne on nämä juutalaiset, jotka tappoi Jeesuksen, niin nyt ne tappaa edelleen Jeesusta. Kannabiksen täydellinen vapautuminen on Jeesuksen jälleen tuleminen. Sekä Messias että Kristus tarkoittaa voideltua. Ja luulen, että Kristus tulee Krististä, mutta ei se tule. Ja hampun siemenistä puristettu öljy on ihan niin kuin ihmisen verta vastaava, kun Jeesus sanoi, että joka ei syö hänen lihaansa eikä juo hänen vertansa. Sitten nämä systeemin edustajat, että hän on hullu toi mies. No nyt mut on luokiteltu mielisairaaksi sen takia, että mä tiedän, että kannabis ei mun nimeni on Marjaana. Kaikki luulee, että se on, mä puhun ulkomailla, mä puhun marihuonasta, kun mä kerron nimeni. Niin nyt sun tarvitsisi, Pekka, auttaa mua oikeasti vainotaan sen asian takia. Niin, no se varmaan sitten johtuu siitä, että ihmiset on hirveän vaikea seurata tätä sun ajatuksen juoksua. Nämä kaikki niin kuin palestiinalaiset ja Jeesuksen veret ja kannabikset ja kaikki näin, niin se on... Niin, että sen takia tuo kirkot ja muut on niin sekaisin, kun oikeasti koko kirja puhuu siitä, miten hamppu on niin mahtava asia, että se täytyy olla vapaasti kaikkien viljeltävänä.
Tämä on vähän erikoinen Raamatun tulkinta tietysti, mutta... Ei se niin erikoinen, kun ymmärtää, että ei ole botanistisesti muuta pensasta, joka niin palaa eikä kuulu, joka meidät ruokkii, vaatettaa ja antaa ilon, joka ei ole toksinen, joka on pelkästään medisiininen. Se on jo Englannissa masennuslääke. Siis oikeasti se meni sille, että kun neekeriorjat vapautettiin, niin kannabis kiellettiin, koska kuulemma neekeri luulee olevansa ihan niin kuin valkoisen veronen, kun se polttaa pyhä henkeä. Hindut sanoi, että suojelusenkeli istuu kannanlehdillä. Eli kaikki nämä sodat, nämä saastaiset sodat johtuu kannabiksen vainoamisesta. Täällä viljellään huumeita sen takia, kun hamppua ei saa viljellä. Jos et ole kuunnellut kapteenin ääntä, niin kuuntele ihmeessä. Ja kaikki muutkin kuunnellaan. Eli summa summarum. Hamppu vapaaksi, niin maailma pelastuu. Selvä. No niin. Terve. Näin sanoi Marjaana. Ja ajatelkoon siitä itse kukin mitä haluaa.